Sitten vähän avittaa, että se on se ruski. Ensimmäinen, kun on päästy vähän leikkimään koiran. Joo. Hyvä, sä voit olla tylsimys ja ottaa lelun pois siltä. Laitetaan takaisin laatikkoon. No niin, sehän innostui oikein. Hyvä. Hyvä homma. Sitten mennään seuraavaan.
No laukauspelottomuus, siinä niin tosiaan se on kuullut laukauksia kyllä niin kuin tuolla metsästyksessä, mutta tässä se ihan pikkusen, niin kuin, jos huomasit, niin siinä ensimmäisen laukauksen jälkeen se rupesi kiertämään sua, se niin kuin kietosut sinne hihnan niin kuin, eli sillä oli pieni levottomuus siinä siihen laukaukseen, eli laukaus kokematon. Tämä ei tarkoita sitä, että koira ei olisi niin kuin kuullut laukauksia koskaan, koska enhän me sitä taustatiedoista, vaan sitä, että se käyttäytyy tavallaan vähän sillä niin kuin yllättyneesti siihen ensimmäiseen laukaukseen. Luoksepäästävyys, eli miten se suhtautuu vieraisiin ihmisiin. No siinä ei ole sinänsä mitään. Sitä saa silitellä ja rapsutella ja näin, ja se on niin kuin ihan hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoimuus 3. Kovuus kautta pehmeys, eli miten se suhtautuu, kun sille aiheutetaan joku epämiellyttävyys, niin miten se jää sille mielen päälle. Eli toi haalari on tässä se. Niin se säikähtää sitä haalaria, kun te menette uudestaan, niin se haluaa kiertää sieltä vähän kauempaa. Eli sä kun kävelet sitä haalarin vieressä, se kieppauttaa sieltä vähän kauempaa. Kiertää. Ja sitten kun te tuutte siihen sitten hetken päästä ton tynnyrin jälkeen, niin sittenhän se niinku tavallaan tulee sitä tutkimaan. Mutta sille jää semmoinen pieni, eli se ihan heti kun menette sen ohi, niin se ei halua tulla siitä ihan läheltä. Eli sillä on pikkusen sitä pehmeyttä plus 1 hieman pehmeää. Temperamentti, käytöksen vilkkaus ja huomiokyvyn oikea-aikaisuus ja suuntaisuus. No tällä koiralla on vähän sellainen, että voisi sanoa, että sillä on vilkas mielikuvitus. Eli se vähän niin kuin, pikkusen niin kuin saattaa jossakin asiassa jopa tavallaan niin sanotusti lietsoa itseänsä niin kuin tavallaan. Se kuvittelee vähän niin kuin jännemmäksi sitä asiaa. Esimerkiksi tuossa kelkkaahan se siinä lopussa pelkää aika lailla. Se niin kuin menee sinne ihan sun taakse ja mun pitää sitä varovasti vetää, että se ei lähde niin kuin ihan semmoista voimakasta pelkoreaktiota tulee siihen. Sitten kun se kelkka pysähtyy, niin se tavallaan niin kuin voittaa sen pelkonsa aika nopeasti, mutta sillä on tavallaan vähän semmoinen niin kuin mielikuvitus, että se niin kuin, toi taitaa olla niin kuin nyt jotain todella pelottavaa ja kaiken kaikkiaan sillä on semmoinen vähän niin kuin, se aika nopeasti reagoi asioihin. Joo. Eli sillä on aika semmoiset niin kuin nopeat reaktiot. Joo. Eli, ja tähän oppi nopeasti, että tuo ei ole vaarallinen. Niin kuin tavallaan siis, sillä on niin kuin nopeat reaktiot. Joo. Eli kun jotain tapahtuu, niin se niin kuin hyvin nopeasti reagoi niihin asioihin. Joo. Ja sitten se saattaa niin kuin vetää sitä nopeasti, niin kun kelkkakin tulee, niin sä menet ihan näin, kun se vetäsee niin kovasti. Joo. Eli sillä on niin kuin iso reaktio. Joo. Eli plus 1 erittäin vilkas. Eli sillä on tavallaan vähän niin kuin, tämä tasaantuu varmasti iän myötä tavallaan, kun koira sitten aikuistuu, niin se voi olla, että se siitä tasaantuu sitten. No hermorakenne, eli miten se pystyy palautumaan tämän testin aikana. No me saadaan sitä vähän niin kuin ikään kuin järkytettyäkin, eli tavallaan me saadaan vähän sen rauhaa niin kuin häirittyä tavallaan, tai tavallaan me saadaan niin kuin, jos kuormittaa on se sana, eli me saadaan sitä kuormitettua jonkun verran, mutta se pystyy kyllä palautumaan ihan hyvin sitten aina osio kerrallaan, että sille ei semmoista jää, että se niin käytös muuttuisi ihan erilaiseksi. Mutta vähän pikkusen saadaan tavallaan sitä niin kuin tönittyä pois mukavuusalueelta, että me saadaan vähän sitä. Eli plus 1b hermostuneen pyrkimyksen. Taisteluhalu, leikkihalu. No, sehän lähti ensimmäisenä päivän koirista ihan leikkimään, innostui siihen leluun. Vähän ärisikin mulle, että näin. Ja sitten kun saatat sen lelun, niin se voisi vieläkin, jos olisi varmaan sun vielä leikkinyt. Että se, niin joo. Elikkä tää ei ole kauhean tyypillistä näille koirille. Niin kuin tänään ei ole yksikään muu koira on lähtenyt siihen leikkiin. Mutta tää koira lähti ihan niin. Eli se jonkun verran sillä semmoista leikkihalua on ja semmoista niin kuin, tavallaan vääntämisen halua ihmisen kanssa. Niin taisteluhalu on vähän taisteli pelkoa vastaan sitten tuossa kelkalla ja myös sitten tuolla puolustuksessa, että se tarkoittaa taas sitä, että kun sitä pelottaa, niin se ottaa askelia taaksepäin. Ja sitten kun se kelkka pysähtyy, niin sitten se taistelee sitä pelkoa vasten ja sitten se ottaa askelia eteenpäin. Että se voittaa sitä pelkoa, niin se on myös semmoista niin kuin globaalista taistelua. Joo. Ja sitä nähtiin sitten myös kelkalla ja puolustuksessa. Joo. Saanko nähdä tuon videon, kun otettiin? Varmasti joo, kyllä. Eli taisteluhalu plus 2b kohtuullisen pieni. Puolustushalu, kun te lähdette kävelemään tuolta ja teitä uhataan, niin sehän lähtee ihan reagoimaan. Eli se sanoo, että älä tuu. Näin. Eli se on plus 3 kohtuullinen hili. Terävyys, eli sitähän sä et näe, sä oot tuolla kulman takana, se jää yksin siihen. Ja mä lähestyn taas sitä uhkaa
mukavasti. Siinä se myös sanoo. Mutta siinä tulee sitten se, kun se on ihan yksin, niin aika nopeasti sille tulee just se tavallaan se semmoinen, ja kun sillä on todellakin nuo isot reaktiot, niin mä en mene kovin lähelle, ettei se tee sitä, että se niinku yrittää siitä paeta. Joo, joo. Niin sen takia mä aika niinku jään aika kauaksi, ettei mene kauhean lähelle. Mutta pienen verran sitä terävyyttä, eli terävyys on aggressiivista reagoimista, kun koira tuntee olonsa kovatuksi. Niin pienen verran, pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua plus 1A on sillä se terävyys. Toimintakyky, koiran rohkeus, miten se niin kun pystyy asioita ratkomaan ja kuinka järkevästi se toimii. Erikoiskokeena on toi kelkka ja sitten se pimeä huone. Et kelkkaahan se pelkää niin kuin voimakkaasti. Se on ihan siellä sun takana kireellä ja eikö se melkein vetää sut mukanaan sinne taakse. Joo. Mutta sitten kun se kelkka pysähtyy, niin tosi nopeasti se voittaa sen pelkonsa sitten. Eli se tulee sitten haistelemaan sitä kelkkaa. Silloin on semmoista uteliaisuutta ja se vilkkaus myös auttaa sitä tässä kohtaa. Eli silloin sitä vilkkautta paljon, niin se tulee sitä tutkimaan. Että pimeässä sitten se liikkuu aika varovaisesti siellä. Joo. Eli kun sä oot siellä ja se esimerkiksi se tulee siihen vessaan ja sitten se on niin vähän tähän kääntys takaisin, tulisi niin tavallaan takaisin sinne ensimmäiseen huoneeseen. Se liikkuu varovaisesti siellä. Et siellä se ei ole niin ihan niin omimmillaan, että se vaatii vähän aikaa. Sultahan se ei sitten apua ja sun ei tarvitse esimerkiksi kutsua sitä tai mitään sellaista, mutta kuitenkin se niin kuin vaatii sitä aikaa, että se on varovainen siellä. Mutta kokonaisuutena plus 1P kohtuullisen pieni on se toiminta. Sitten kun lasketaan pisteet yhteen, päädytään taas lukuun 142. Eli taas ollaan näissä lukemissa. Tässä oli muutamia koiria, jotka oli samalla pistemäärällä, mutta ihan erilaisia koiria. Eli tavallaan ihan eri laatikoissa. Niin kyllä, joo, mutta kokonaispisteet sama. Mutta tämä tarkoittaa joka tapauksessa sitä, että tämä on koiralle niin kuin ainutkertainen tilaisuus. Eli hän ei koskaan pääse vastaavaan, vaikka haluaisikin. Tuskin haluaisin, mutta joo. Eli koiralla on hirveän kivoja, hyviä juttuja, silloin toi leikkisyys ja se niin kuin ihmisten kanssa se on niin kuin sille ihmisten kanssa mitään ongelmaa. Niin, se on varsin kiva koira. Et sillä on vähän tuommoista niin kuin nuoruuden vielä tuollaista niin kuin varovaisuutta ja tuommoista.